Joo, tervepä terve. Ja hyvin vähäiset ostokset tällä kertaa. Mä viime viikolla kävin loppuviikossa, piti käydä kaupassa, niin sattui ostamaan tavaraa vaikka kuin paljon. Ensimmäiset jäätelöt tälle kesään. Mä äkkiä tuonne, ettei sulaa. Oli nimittäin meille 28 oli aallossa, niin lämmintä. Sitten ruoanlaittoon kananjauhe lihaa. Tää on Lidlistä. Sitten maitopurkki. Ahas tämä kaa. Sitten pippuri, sulatejuustoa. Tää osoittautui yllättävän hyväksi. Ja sitten tietenkin auraa tuohon kylkeen. Mulla on tuossa ruisleipää. Joo. Niin tosiaan nuo ostokset teki 11 euroa. 11 euroa teki nuo ostokset ja mulla on tuossa ruoanlaitto hommat alkaa ihan justiinsa. Mutta joo, ei sitä sen enempää. Mutta joo, ei kun seuraavaan videoon. Tämmönen tosi lyhykäinen tuli tästä. Se on moro.